Nyt no. Joo, nyt Joo. on. Jees. 10 minuuttia paneelin valmistautuminen. Sitten harjoitellaan 10 minuuttia ja hiotaan 10 minuuttia. Joo, eli miten me lähdetään? Aloitetaan se. Mä nyt yritän saada mikä se nimi nyt onkaan? PDF:n käyttöön. Näkyy? Joo. No niin. Siinä on ensimmäinen kuva. Eli pitääkö kerrata, miten on asiantuntijapaneeli? En usko. Silleen nopeasti vielä, että jokainen on samassa veneessä. Käy läpi tuonne. Tai no en mä tiedä, ei ehkä tarvitse. No niin, En mä usko. Seuraavan tien. Tässä on niinku valmistautuminen. Jep. No siinä, joo. Miten rakennatte oman keskustelunne? Lähteekö se siitä, että esittelee sen aiheen ainakin? Ja... Joo. No, siinä. Niin, yksi voi avata ehkä, tai niin, tekee introductionin siihen, mitä me tehdään. Sitä, this panel is about, ja sitten otsikkoja. Mitä muuta siinä nyt keksikään? Näkyykö se, jos mä teen tälleen? Joo. No niin. Niin, no siis niin, joku esittelee sen alussa. Siitä. Joku alkukysymys varmaan. No mä voin kohdata se, että kuka vie sitä keskustelua sitten. Että niin kuin sen aloituksen teen ja alustan ne teidän pointit. Koitan kuitenkin. Tärkeää ainakin se aloitus. Sen jälkeen on vähän vapaampi. Mä voin ottaa sen. Mä sitten kun mä aloitan sen, mä vähän vaan sitä meidän teemaa tai yritän ainakin. Ja sitten mä vien niin kuin Ossi sun suuntaan. Okay. Sä voit aloittaa sitten sen keskustelun. Varmaan se on varmaan joku hyvä, että kysyt muuten kuin kysymyksen tai sinne. Tai sitten mä sanon jotain mallia, että and Ossi will tell us about will introduce us in the signal processing tai jotain semmoista, tietsä. Kuitenkin. Varmaan se mun näkökulma oli vähän se, tuoksin väliin vielä siinä näkökulman puolella tuossa vaiheessa. Siis, no, tuossa vaiheessa mä veikkaisin, että ei. Mutta kun toi on sen verran lyhyt toi juttu, että siinä on se 3 minuuttia per henkilö periaatteessa puheaikaa. Niin... Joo, no mä voin sitten aloittaa sen omalla. Sitten pitää katsoa se osa siitä. Silleen, jos sä aloitat sen, niin sit mä voin heittää jotain kysymyksiä siinä. Se on helpompi edetä. Että sä pidät semmoista soolopuheenvuoroa. Joo. Tai sitten jos sulla on jotain, tiedätkö, niin kuin lisättävää mun puheeseen, niin sitäkin voi niin kuin heittää, jos on niin kuin ajatuksia muuallakin kuin pelkällä Lossella. Kaikille, jos herää jotain ajatuksia tai voi lisätä siihen jotain, niin ilman muuta niin kuin lisää sitten silleen nopean kommentin siihen. Joo. Ja jos vaatii jotain niin kuin avaamista joltakulta tai niin kuin,
keskustelija pitää avata sitä vielä enemmän, niin sitten voi kysyä niitä niinku lisäkysymyksiä. Koska niitä kysymyksiä tulee sitten noilta kuuntelijalta tai toisesta ryhmältä, niin pitää jättää niillekin ehkä jotain. Se on sitten sen 10 minuutin jälkeen, eikö? Joo. Joo, että ei tule siinä sen aikana. Ei tule. Se ekan 10 minuutin aikana ei tule mitään kysymyksiä. Se ei olisi niinku meidän puolesta niinku se pääjuttu, että me kysytään toiseltamme kysymyksiä. Vaan lähinnä, että me korostetaan enemmän semmoisia kysymyksiä, mitkä vähän avaa sitä aihetta enemmän. Se on yksi tavallaan mahdollisuus. Mutta mä en ehkä itse menisi niinku ei silleen painottaa sitä. Koko ajan kysymyksiä. Joo. Sitten pitää pohtia sitä, miten se saa liikkeelle. No just, että mitä niin siihen keksisit. Tervetuloa meidän paneelikeskusteluun ja Jiipa ja Japa, mitä se, me keskustellaan tuosta aiheesta ja miten se työ on niin pientä introductoria sinne ja sitten lähtee varsinaiseen keskusteluun. Esittäytyy, tiedätkö, että siinä on Heikki, Ossi ja meikäläinen. Joo. Jotain semmoista pientä introductoria, että ei lähde suoraan siihen keskusteluun. Tai sitten kysytään, kysytään niinku toiselta, että ketä myö on. Se on ehkä vähän tyhmää, mutta sekin on yksi mahdollisuus, miten se voi tehdä. Mun mielestä. Semmoinen tosi pieni tiivistelmä, niin kuin se aihealue voisi olla. Mä veikkaan, että se olisi lopuksi hyvä mieluummin. Tai niin kuin aluksi kertoa, että mistä puhutaan. Sillain, niin mitä me aiotaan käsitellä. No juu. Joo, mutta se nyt on melkein tuossa otsikossa. Näin. Aika lailla. No. Onko tämä käyty läpi aloituksesta? Se tulee sitten, kun tulee. Niin tässä on nyt tässä tapaamisessa, mitä me tänään nyt tehdään, niin siinä on vielä se niin kuin harjoittelukerta, niin siinä tulee vaikka harjoiteltua sitä. Jep. No niin. Mitä näkökulmia olisi erityisen tärkeää tuoda aiheestani esiin? No se on just se, kun mietittiin, että siinä ei ole kauheasti niitä näkökulmia, niin kuin tässä pintatasolla, mitä me ollaan pohdittu sitä. Ehkä sitten, jos niin oikeasti jaksaa miettiä niitä, niin me löytyy ne näkökulmatkin siitä. Mulle ei ole ainakaan tullut vielä muuta kuin se sovittu Heikin varsinainen tulevaisuus, sitten mun puolesta ehkä enemmän tekninen avaaminen. Niin, no, sitten se on ehkä just se, että sulla olisi se, että miten se parantaa musiikin tekoa ja auttaa siinä ja mulla on ehkä se puoli justiinsa. Niin mulla olisi niinku käytännöllinen puoli siitä. Niin, ja se mitä niinku hyviä puolia siinä on ja miten sitä teknologiaa voi käyttää ja mulla on vähän se puoli, että se vie vähän sitä musiikin teon taitoa ja laulutaidon tarvetta ja ai niin, se puoli. Sun... Ei vaan meillä on vähän niin kuin vastakkaiset puolet. Et sulla on niin kuin se hyvät puolet ja mulla on vähän niin kuin huonot puolet. Sanoisin, että mulla on käytännöllisemmät puolet. Niin, just se. No joo, meillä on sitten hyvä keskustelu toisiaan. Niin kuin omia perspektiivejä tuohon kysymykseen. Ja sitten myö puolestaan sun Ossinkaan, niin sitten myö vahvistetaan Heikin sanoja. Koska meidän sanat ei varsinaisesti mene ristiin Heikinkaan. Niin sen takia sä voit puhua, että miten sitten tulevaisuudessa niin kuin itse soittaminen ja ne niin kuin käsitaidot niin, tai laulutaidot, mitä ne onkaan. Niin ne voit tuoda omaa mielipidettä ehkä tulevaisuuden kannalta. Että
Justiinsa. Se on sitten siinä vaiheessa, saa näkee. Se on semmoista aika impromaista se esitys kuitenkin. Joo. Oliko siinä? Nyt toi Ollaan harjoittelu. Huomioikaa ajankäyttö. Okei, ajankäytöstä ennen kuin harjoitellaan, niin ajankäyttö. Meillä on hyvin aikaa vielä. Tai no ei ole hyvin aikaa. No niin, pitää nopeasti tehdä toikin. No just, tää on tätä. 10 minuuttia menee aika nopeasti. Meidän ei tarvitse niin kuin avata sitä liian syvällisesti, kun tämä aika menee sitten, niin kuin se aikaraja menee ekana sitten umpeen. Sitten, tämä on aika lailla 10 minuuttia, kun me ollaan tehty tätä nauhoitusta. Joo, Toi vaan toi ajasti näyttää tämän koko kokouksen aikaa. Joo, minä siis katsoin, että me aloitettiin tekemään vaille. Niin. Mutta tosiaan, että jos pitää syvällisemmin avata sitä, niin se on sitten siinä keskusteluvaiheessa. Se tulee sitten siellä. Jep. Ja sitten, no palaute on palaute, siinä me ei oteta paljon kantaa. Mitä Heikki sä oot mieltä? Sä oot ollut aika hiljaa tuossa. Joo. Vaan kuulostaa, että me aletaan se puhua sitten tulevaisuudesta sitten. No niin. Hyvä näin. Tulee. Me ehdittiin nyt. Mennäänkö eteenpäin? Joo. No niin. Kokeilkaa käydä harjoituskeskustelua ja ottakaa aikaa. Toimikaa kuten toimisitte paneelikeskustelussa ja miten äsken sovitte. No tosiaan. Haluuko joku teistä nyt jakaa sen PowerPointin? Se jakais. Tai minä voin tehdä sen. Mä oon kuitenkin jakanut. Sulla on se auki siinä. Missäköhän se on? Tuossa. Ja sitten se on, ei tuo, se on kuule. PowerPoint Live, no niin. Se on tommonenkin. No. Siinä se näkyy. Näkyykö? Kyllä. No niin. Paljon tässä on aikaa. No niin. Kello on 2:10. Jep. Eikö 2:09? Jep. Tästä se lähtee. No niin, everybody welcome to our panel discussion. Our topic is digital tools in music production and the future of digital signal processing. Our team consists from myself, Aram Danielem. Then we have Heikki Vuorio. Can you please introduce yourself a bit? Yeah, I'm Heikki, and I'm going to talk about the future of signal processing. Oh yeah, my perspective was more technical and practical side. Yeah, I forgot to mention that. Then Ossi. Hello, my name is Ossi Aaltonen, and I'm talking about how the development of musical technology affects the need of skill and the need of skill in playing instruments and singing. Awesome. Okay, thank you and enjoy our discussion here. So I will start this discussion. We have points here in our presentation slide. So I think we will take a bit from there and put our perspective to this point. Digital synthesis removes the limitation of analog sound processing. So my point of view as a technical side and more practical side, it's easier to cramp
these technologies in a smaller form factor, i.e. the notebook, the laptop, and you don't need a huge room consisting from different sound effects, physical sound effects and synthesizers and etc. etc. It became that one place where you have everything related to signal processing and in music production as well, and that is your laptop or computer or whatever you have these instruments in. So I think Ossi can take grasp of that, can elaborate on the skill side of this. Yeah. At the same time, it makes it easier to make music at your own home, but at the same time, you might ask if it takes like the jobs of people who have been honing their skills over a long period of time. Mm-hmm. Do you think there is going to be a need for like live music and skill of playing music and singing? That is true. That's one part. The human part from music making. You are saying that it's becoming more blatant in this progressing of Yes, signal processing. Yeah. but at the Okay. same time, you think maybe people will always be happy to go see live music and just see the skill of playing it and singing. Yeah. So is Okay. that hopeless? No. Yeah. I get what you are telling us. What about Heikki? What future do you see in digital synthesis and uh, how it will be any different compared to what we have now and compared what we had before that with analog counterparts? Well, signal processing has been tässä nyt sitten sanoisi. Do you Well, think it will be, as the tools are developed more, do you think it will yeah, be too easy and it it's might make becoming it's too easier. automated? Yeah, it's also automated, so the music maker doesn't have to get all kinds of equipment. Only laptop will suffice. As only Maybe have it to. How do you say? maybe the person don't have to manually change the values in, for example, Yeah, in equalizer, that it will be fully or partially automated like we have now, but it will be fully automated then, so that the threshold for going to the music making will be lower, and thus we can see more artists in this field. Yeah. yeah. So it's easier to become an artist in the future. Yeah. What kind Okay. of things are like possible with today's music technology? How is it used? Today it's well, it's also automated, but not quite fully automated. So they run with really complex algorithms that makes possible for a real-time signal processing using of how do you say it? Not analog, like real-time. Yeah, real-time signal Automation. processing, as if I don't need to tinker with the values myself and look at the charts of different
frequencies. I just throw it to the program, and it makes most of the work for me done. Not all the work, I must point to that, but most of the work compared to what we had like 10 years ago. So it's really powerful tool. It makes you focus on other sides of the music production as it such, like the effect adding, and I don't know what you need to add to your soundtracks and album in general. Yeah. And speaking of real-time usage, that also you can see it in the live concerts of today, where like people are playing the drums and they have the like automated drum machines and they can use it. Yeah. Also auto tunes that they use in Yeah. live concerts, those are also real-time signal processing programs, so they correct the pitches in real time when the performer sings, for example. Yeah, so you can see it's not only used while producing music, so also used in live music making. Yeah, that is true. Can you, Heikki, elaborate on the we have an argument here that future of signal processing is defined by collaboration between humans and algorithms. Can you elaborate a bit on that? Yes. So the algorithm maybe, as I said, the person, like in the mastering phase, can shift their focus to like a creative side of things, but I think you can open up that. I was referring to the mastering phase, but I think you can refer for a more general purposes as well. Is that true? Yeah, so you don't have to know how to make music, kind of. You just like technically. Kind of, you don't need to know these technicalities in music making. Yeah, like how to play instruments and all kind of different musical instruments. You just need a laptop and you kind of tell it what kind of sound you want in this part. And okay, we have to wrap it up here. We have run out of time, so we need to we go to the Q&A section next. But thank you for this discussion. Let's hear from the audience what they want to know, maybe more about this theme and what we can bring them, what information. Thank you again. Thank you. Joo. Sekö oli siinä? Se oli siinä. No niin. Millaista huomiota teitte äskeisestä harjoittelusta? Aika paljon huomioita. Kerro, anna mennä. Joo. No se just sitä, että alkuun se oli just vähän mulla ainakin, pää oli aika tyhjä, että mistä puhuu, mutta mä sanoin, että tämä auttaa aika paljon tämä harjoittelu, että paljon selkeämpi kuva, että ei ole niin ehkä pihalla sitten, että ja sieltä löytyy ne aiheet ja näkökulmat mun mielestä aika hyvin. Joo. Ja sitten, että se olisi hyvä niin kuin lämmitellä sitä englantia vähän ennen kuin lähtee tekemään. Joo. Kyllä mä sanoin, että ennen perjantai se olisi hyvä tehdä joku harjoittelu. Mikä päivä se on, mutta varmaan aika, Joo, ajatus ainakin on kokonaan siinä. Mietin, että Heikki, sun olisi ehkä pitänyt, kun me puhuttiin Ossinkaan, niin sä olisit voinut ottaa sieltä jotain, mitä me keskusteltiin, ja sitten vähän niin kuin, en mä ketään sano, että kuvitellaan, mutta kuitenkin sä tajut, mistä me puhun, jos mä sanon kuvitella, että mitä tulevaisuudessa voisi niin kuin olla muuten. Niin kuin miekin sanoin,
että mastering-vaiheessa niin sä voit vaihtaa sen fokuksen johonkin toiseen juttuun, enemmän luovaan juttuun, niin sä voisit ottaa sen ja sitten laittaa sen niin kuin perusmusiikin tekijälle, eikä pelkästään sille ääni-insinöörille, kuka tekee sen mastering-vaiheen. Joo. Esim. Tämähän olisi yksi niin kuin tulevaisuuden tavoite, eikö se olisi? Joo. Semmoisena niin kuin mun mielestä tämä olisi. Just se, että miettii sitä silleen vähän niin kuin, että ihan sama mikä liittyy tulevaisuuteen, niin mitä vaan tulee päähän, niin sanoo jotain. Siis sulla on just semmoinen, mieti sitä. Sulla on just hyvä juttu ottaa muut ja Ossilta jotain, koska periaatteessa se, mitä siellä kerrot, niin se on yksinkertaistaminen sitä, mitä myö kerrotaan. Ehkä just se, niin kunhan otat siitä niin kuin jotain. Ja miettii tuossa toi, kun sä sanoit, että toi Futureo Signal Processing is defined blä blä blä, niin sitä olisi ehkä hyvä miettiä, että mitä siihen vastaa valmiiksi. Joo. Et en mäkään olisi keksinyt siihen hirveästi, jos multa olisi kysynyt tuosta. Mutta se on just hyvä, että jos miettii tässä etukäteen, että otetaan se esille, niin siitä on hyvä sitten etukäteen miettiä, että mitä siihen sanoo. Joo, se voisi olla joo. Sitä voi miettiä vähän tarkemmin. Tullut muuta mieleen. Joo, sano vaan. Joo, niin ettei sitä niin tarvitse kesti vähän niin kuin lukea sanoiksi tässä näin. Ja sullakin on aika vaikea toi aihe, kun se on niin kuin, pitää miettiä tulevaisuutta ja silleen, että sitä ei ole, niin kuin, siihen ei ole mitään pohjaa hirveästi vielä. Mutta niin, toisaalta se onkin se, että se on niin kuin kuvittelisi sitä, mitä tulevaisuudessa tapahtuu. Että sun ei tarvitsisi periaatteessa niin kuin lukkoon lyödä sitä, että mitä voisi tapahtua, vaan siinä on niin kuin tavoitteet, mihin niin kuin ryhdytään, tai mikä on just tavoitteet, mihin suuntaan se pitäisi kehittyä. Joo. Niin, että yksinkertaistaminen on se niin kuin pääpointti ehkä. Ja että kaikille olisi mahdollisuudet. Joo. Etenkin kun tässä on niin lyhyttä aikaa, että ei tässä pysty menemään yhtään syvälle. Huomasin itsekin, että tuossa on niin kuin, ei kyllä kerkeä paljon puhua. Että semmoinen ihan pintapuolinen ajatus riittää. Niin, mutta sehän on just hyvä, kun siinä on keskustelu, niin siinä pystyy niinku oikeasti miettimään sitä, ja kun tässä on niinku lämpää, tietysti, niin aika pintatasoisesti pystytään avata sitä. Mä huomasin, että se mun näkökulma ehkä keskittyy enemmän just, ehkä se olisi parempi, että mä ajattelen sen näkökulman silleen, että miten sitä käytetään live-musiikissa ja mikä on musiikkiteknologian paikka niin kuin tommoseen soittamisen ja oikein taidon niin kuin rinnalla, eikä niinkään, että... Mulla on ehkä enemmän just niin kuin ääni-insinöörin näkökulma, eli niin kuin just se tekniikan näkökulma siinä. Mutta tästä näkyy hyvin, että ne näkökulmathan niin kuin toimii. Meillä on ne kondiksessa. Joo, ne on ihan hyvät, joo. Koska se oli se mun isoin huolenaihe. Etenkin kun me ei oltu yhtään harjoiteltu sitä etukäteen, niin jos se vähän vielä miettii sitä enemmän etukäteen, niin se sujuu varmaan tosi hyvin. Niin, mutta tästäkin kuitenkin näkyy se rajaus näkökulmasta. Ja tämäkin meni paljon paremmin kuin mitä mä oletin niin kuin tälleen kylmiltä. Niin, se on just niin kuin sitä. Tämä meni paljon paremmin kuin täys uskon. Mutta joo. Tämä dia on hyvä, tuossa on hyvät pointit. Mä kattelin, sitten vähän kun miettii sitä omaa näkökulmaa, niin sekin on kondiksessa, että mistä tulee puhuttua ja mahdollisesti mitä kysymyksiä voi muille kysyä. Joo. Mä mietin, ehkä Heikki, säkin voit kysyä meiltä jotain kysymyksiä, mutta ehkä lähinnä ei. Sulla on just se, että sä poimit ne pointit ja avaat niitä tulevaisuuden näkökulmasta. Ehkä se olisi enemmän sun juttu siinä keskustelussa. No joo, se on sanoa. Joo, mutta se on just se, että Aram kuvailee vähän, niin kuin, että miten sitä nykyään. Se oli just ehkä vähän mikä siinä alussa hävisi. Sitä voi tuoda siihen alkuun enemmän, että miten sitä nykyään käytetään. Joo. Että se tuli vasta että just se, että sä voit selittää, että sä voit vaikka just se, että sä voit laulua aikana autotunettaa tai voit säätää sitä. No niin, joo. Niin Aram puhuu siitä ja sitten siitä voi vähän niin kuin heittää sitten, että mitä se on tulevaisuudessa, että mihin suuntaan se on menossa. No niin. Selvä, joo.
Niin, että mut puuttuu ne esimerkit siinä alussa vai melkein ne esimerkit. Niin, no se, mitä mä katsoin kelloa, niin sitten kun sä puhuit siitä, niin se oli jo siinä 7-8 minuutin kohdalla, että se olisi hyvä tuoda sinne alkuun. Okei. Että sitä voi valmistella vähän silleen, että Niin, että mie olisin se, niin kuin mie aloittaisin sen mun näkökulman avaamisen vai? niin, no ainakin Niin. ennen sitä alkupuolta väliin, joskus Okei. 3-4 minuutin kohdalla, jos se puhuu vähän siitä, että mitä nykyään pystyy tekemään. Joo. Selvä. Joo. Mites tää Okei. meidän aika tässä? Eikö se ole nyt Tää paketissa? rupeaa olemaan, mä sanoisin, aika hyvä. Joo. 1 minuutti pitää vielä odottaa. Joo, se oli noin 30 minuuttia. Joo. Että No niin. No, mutta tää meni just hyvin. Tää meni just niin kuin pitääkin. pystyykö tämän tallennuksen lopettaa? Miten? Varmaan Heikin pitäisi pysäyttää. Ihan sama, joo, että missä. Siinä oli jossain... No Mäkin voin lopettaa sen. Pystytkö? Joo,